No niin, ja oikein hyvää iltaa ja oikein siis yllättävää shokki-iltaa. Siis Mojokokko Antti Jalkapallon kova ja viljelijä, niin meni tosiaan Portugalia vastaan jatkoon. Yksi maali riitti siihen ja 20% palloa pelissä. Ja tosiaan Portugali siitä sitten kotiin. Ja hyvin iso shokki sinänsä, ja en kyllä itse syty kovin paljon tuolle pelityylille, että tehdään se yksi maali ja sen jälkeen on se ten at the back, ja myöskin muutenkin, että tuommoinen pääsee noin pitkälle, niin en kyllä kauheasti syty. Ja vielä jos finaali on joku, jos mä koko menen johonkin finaaliin, niin se finaali tulee tietysti olemaan maailman tylsin finaali, mitä me ollaan ikinä nähty. Ja tosiaan, tänään mulla oli alun perin ideana tehdä watch along siitä Englanti-Ranska-ottelusta, mutta mulla on jostain syystä tällä hetkellä vaan, voisiko tää kamera nyt, hei huhu, mä olen täällä kamera, voisitko rakentaa, kiitos. Tällä hetkellä mulla on hyvin huono olo jostain syystä, niin musta tuntuu, että mä en tuu tekemään siitä sitä striimiä, ellei nyt joku ihmettuu, mutta tosiaan pahoittelen niitä, jotka sitä odotti. Jotkut sitä siellä pyyskin. Mutta näköjään on tänään tullut SPC:nä Gonçalo Ramos, joka tosiaan toi itsensä kyllä hyvin näkyviin näissä kisoissa. Ja 88 pace, 85 dribbling, 87 shooting, 6 passing, 87 physical, tupla 4 tähän. Eli ei kyllä taikaimmilta tavalla ole kummosimmalta lopulta ainakaan saman tien näytä, ja linkkaaminen on hyvin haastavaa. Mutta physical on tällä semmoinen spesiaali juttu, koska näitä ei kovin paljon kuitenkaan loppujen lopuksi ole näitä fyysisiä strikereita. Eli pace ihan tommonen ok tasainen, shooting ihan jees tasainen, short passing 84 ihan jees, dribbling kans ihan jees, eikään ihmeellinen, mutta ihan jees all around. Osaa hypätä, osaa puskea palloa, staminaakin ihan okosti, strength ja aggressionikin ihan okosti, ja finesse shot treitti, mikä on kyllä ihan kiva, koska kun on 71, niin sehän nousee 99 sillä finish shot treitillä. Mutta tässä pelissä kyllä ei finish shotilla tee kyllä yhtään mitään, niille ei kyllä siis yhtään saa maaleja ainakaan niin kuin laatikon ulkopuolelta, eikä ole sisäpuolellakaan kuin paljon tehokkaammin. Mieluummin yleensä heitän low drivenillä sisään. Mutta kaksi squadia vaatii, 83 squadin ja 84 squadin ilman mitään sen kummosempia vaatimuksia. Ja sanoisin, että on kyllä tästä lapusta ehkä vähän liian kallis ihan vain just sen takia, että linkkaaminen on hyvin haastavaa ja tämä nyt loppujen lopuksi ei mikään maailman kummosin lappu tommosenaan ole valitettavasti. Ja sitten on tullut tosiaan Hristo Stoichkovin tämä World Cup Hero, tämä vissiin eilen oli siellä Footbinissa näkyvissä, mutta ei ilmestynyt tänne näin. Stoichkov on kyllä ihan jees ikoni yleensä ollut, mutta ei mikään maailman ihmeellisin tääkään, koska tää tuntuu yleensä aika kankelta pelissä. Näin muistelisin ainakin aina, kun on testannut, mutta hyvin all-around, hyvä hyökkääjä ja ihan kiva lappu. Ja pitää saada hintaa 83, 84, 85, 86, 88, 88. Eli kyllä tällä vähän hintaa on, mutta jos nyt Vodderia tosi paljon ja vaatii tämän tyylisen pelaajan, niin siinä on kyllä ihan ok vaihtoehto. Ja FIFA World Cup Challenge Kroatia, mistä saa Red Legs Race-paketin, mikä on ihan kiva. Ja tosiaan, joo, käy jos kattuu sitä kamosia. Ja pahoittelen, jos tässä jaksossa ei ole kyllä siis ollut niin kuin energiaa yhtään, mutta on kyllä hyvin iso struggle tällä hetkellä päästä tämän niin kuin jakson loppuun asti. Mutta mitäpä mä en videoiden takia tekis. Ja tosiaan, Bernardo Silva oli noin 1 000 000 ennen kuin tämä peli alkoi, ja nyt on laskenut jo 400 koon. Ja Buffal, tämä kyllä alkaa näyttää todella hyvältä lapulta. Taisin sanoa silloin, kun nämä laput tuli, että Buffalissa ei ole mitään mielenkiintoista, niin nyt kyllä todellakin on 5 tähän weak footin upgradein taisi saada tuosta pelistä, ja vielä siihen päälle 90 pace, 95 dribbling löytyy, niin on kyllä aika kova. Ja vielä jos kun nyt osta sinne finaaliin menee, niin silloinhan tämä nousee 89 ja tupla 5 tähän ja aika maukkaat statsit kyllä. Ja hetkonen. Tää ei kyllä, nyt ei kyllä näytä, nyt ei kyllä, tää näytä kyllä puskasilta mun mielestä.
Mun mielestä puskas on kyllä vähän erinäköinen, ei kyllä tuota pulkoikeastakaan ole. Ja että nyt on kyllä Footpiniltä aika harvinainen moga käynyt tässä näin. Tosiaan, niin, Gonzalo Ramos, 55K SPC:n hinta, olisiko tämä 55K marketissa, josta tämmöisenä tulisi? Ei todellakaan olisi, ei niin kuin lähelläkään, veikkaisin, että olisiko aika lähellä sitä Discordia. Ja totta, veikkaisin, että Haavak on täytyllisellä pelaajansa hyvä, koska nostaa sen jumpingin 99, strengthia nostaa isommaksi, aggression nostaa isommaksi, finishingit ja kaikki muutkin on ihan okosti. Ja kyllä tämäkin todennäköisesti ihan hauska lappu on käyttää, ei siinä mitään, mutta myöskin uniikki pelaaja, jos tykkää käyttää uniikkeja pelaajia, niin tämä voi olla siihen ihan kiva, mutta jos haluaa niin kun, todellisen vahvistuksen jengiin, niin en usko, että tämä ihan ok niin kun, siihen on. Mutta joo, kiitos katsomisesta, pahoittelen tästä videon, ei välttämättä mikä maailman mukavin katsottava, mutta no, ajattelin kuitenkin tehdä ja halusin ilmoittaa sen, että tästä watch-alongia ei tule, koska mä tiedän, että siellä oli muutama, jotka olisi sitä halunnut ja pyysi kommenteissa, mutta nyt tiedän valitettavasti katsomaan se ilman mua. Katsotaan sitten jossain kohtaa joku mielenkiintoinen peli, jos siellä semifinaaleista tai jossain muussa on, mutta joo, nyt. Kiitos katsomisesta, toivottavasti teillä on ollut hyvä paketti tuolla VL-paketeissa tai ihan missä tahansa muissakaan paketeissa, ja toivottavasti teillä on ihan muutenkin ihan hyvä päivä ollut, ja kiitos katsomisesta, ja hei hei.